No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille sanametsästäjistä. Ja tosiaan, tää oli tämmönen idea, jonka mä keksin tossa. Ja tää alkaa silleen, että se on semmonen poika, joka elää semmosessa niin kuin kylässä. Ja siellä kylässä elää kans semmonen sanamestari. Ja se sanamestari on sen niin kuin elämänsä aikana, ennen kuin siitä tuli vanha ja viisas, niin se oli kiertänyt ympäri sitä valtakuntaa ja sitten se oli metsästänyt sieltä erilaisia sanoja. Ja sit se kertoi sille pojalle siitä, että sustakin voisi tulla sanametsästäjä. No se pojan vanhemmat ei tykännyt yhtään siitä ideasta, että siitä olisi tullut sanametsästäjä. Mutta se poika halusi, että okei, mä haluan olla sanametsästäjä. Ja sitten sanamestari kertoi sille, että miten sanoja käytännössä metsästetään. Se poika lähti sieltä kylästä ja sitten sillä oli mukana joku tikari ja jotain muuta, vähän jotain ruokaa siinä, jotain riisiä, se oli pakannut sen reppuun ja sitten sen jälkeen se lähti meneen sieltä kylästä. Ja sanamestari oli kertonut sille, että kun se menee sieltä kylästä pois, niin se kohtaa semmosia niin kuin auringonkukkahirviöitä. Ja niin se kohtasikin, niin tuli niitä auringonkukkahirviöitä ja sitten siinä tuli semmoinen taistelu. Se taisteli niiden aurinkokukkahirviöiden kanssa siinä ja menetti vähän health pointseja siinä ja sitten kuitenkin onnistui voittamaan ne aurinkokukkahirviöt siinä. Ja sitten sen jälkeen niin se sai niiltä aurinkokukkahirviöltä tämmösiä sanoja, että ne tiputti semmosia sanoja, mitä aurinkokukkiin nyt sinänsä liittyy. Ne on keltaisia, niissä on pitkä putki ja silleen, ja sitten niissä on niitä terälehtiä ja silleen. Ne aurinkokukat tiputti kaikkia niitä sanoja, mitä niihin liittyy. Ja sit se poika alkoi olla aika innoissaan. Että jee, että sanametsästys. Silloin sanamestari oli antanut semmoisen sanakirjan sille. Ja kun se niin kun onnistui voittamaan ne aurinkokukkahirviöt, niin sit sinne ilmestyi ne kaikki sanat, mitä liittyy aurinkokukkahirviöihin. Sit sille kohdalle, missä oli se aurinkokukkahirviön semmoinen niin kun sivu. Ja sit se katsoi sitä sanakirjaa, siellä oli ihan hirveästi niitä erilaisia hirviöitä. Ja sit siellä oli siinä on semmoinen kartta, missä näytettiin just semmoinen kaupunki, jossa sit on esimerkiksi kaikenlaisia semmosia niinku junahirviöitä ja sitten kaas näitä autohirviöitä ja muita tällaisia hirviöitä. No sit se jatko sitä sen seikkailua ja se rupesi kerryttää sinne kaikkiin niitä sanoja. Rupesi kerryttää kaikkia niitä sanoja silleen voittamalla niitä hirviöitä siellä ja sitten se oppi kaikenlaisia uusia sanoja sen matkan aikana. Ja sitten se tajus sen, että esimerkiksi siinä vaiheessa, kun se päätyi niin kuin aika kauas sieltä kylästä, se päätyi semmoisen niin kuin meren rannalle, missä oli semmoisia aika isoja semmoisia kilpikonnia. Sitten taisteli niiden kanssa siellä ja sitten se sai semmoisen kilven semmoiselta kilpikonnat, siis semmoisen sanan, kilpikonnan kilpi. Sai semmoisen silti ja sitten se tajus, että se voi käyttää sitä niin kuin niissä taisteluissa kanssa. Että se rupesi tajuamaan, että se pystyy käyttämään niitä sanoja kanssa jotenkin. Että ne ei vaan ole semmoisia juttuja, joita se joutuu vaan raahaamaan silleen mukana siinä sen sanakirjassa, vaan se voi niinku käyttää niitä. Se voi niinku käyttää niitä jotenkin. Ja sitten se keksii kaikenlaisia luovia käyttötarkoituksia niille sen sanoille, mitä se oli kerännyt sieltä. Ja sitä kautta siitä tuli sitten loppujen lopuksi myös sanamestari, mutta se oli pitkä reitti sinänsä, mutta joka tapauksessa tämä oli tarinan niinku käytännössä idea, että meillä on tämmöinen niinku sankari, joka lähtee etsimään niinku sanoja ja sitten se voittaa tämmöisiä hirviöitä, sitten se saa hirviöltä näitä sanoja ja sitten kun se tulee takaisin joskus sinne kylään, niin sitten sillä on paljon kaikenlaista sanottavaa ja kerrottavaa. Mutta joo, eiköhän tämä ollut tässä tarinan niin kuin idea käytännössä. Mä rupesin miettimään tämmöistä, että eikö se olisi mielenkiintoista, kun jos voisi niin kuin opetella niin kuin kaikenlaisia sanoja, jos on vaikka tuommoisia lapsia ja muuta, niin ne vois oppia niitä tämmöisen jutun kautta käytännössä, jossa olisi niin kuin tämmöisiä hirviöitä ja niitä vastaan pitää taistella ja niistä saa kaikenlaisia sanoja, mitä niihin liittyy niihin. Niin, ja sitten niissä voisi tehdä jotain. Se voisi olla aika siistiä. Mutta joo, kiitos, että katselitte.